Muistatteko, kun he lähtivät huviretkelle ja Marikki hyppäsi Halkovajan katolta ja oli vähällä päästä hengestä? Ei se mulla ollut Appi keksi kaikenlaisia koiran kujeita. Kerrankin hän narrasi Marikin ja Nilssonin panimolle ja rupesi kummittelemaan. Det är jag som är greve Klå. Kohta tullaan kissan kulmaan. Siellä asui Eemeli. Tuollahan seisoo Aatu. Kerran sunnuntaina oli kissan kulmassa määrä pitää pidot. Juhlaväkeä oli tulossa ja Salkoon oli nostettu lippu. Niinhän te luulette. Mutta Eemeli olikin hinannut Salkoon pikku Iidan. Eemelillä oli siis edessään verstasuoni, niin kuin aina kun hän oli tehnyt letkujaan. Gode Gud, vad har Emil tagit vägen? Rönsgubben har nog tagit han. Tiden tycker jag. Mutta Eemeliä ei ollut missään. Eemeli oli livistänyt verstasuonesta ruoka-aittaan. Siellä hän makasi kaapissa tyhjien makkarankuorten keskellä ja nukkui. Hänellä oli ollut ihan omat pidot. Tuolla se nukkuu. Vahteramäessä riitti puhetta myös toisista pidoista, jotka Eemeli järjesti Tapanin päivänä. Silloin kun hän kutsui koko vaivaistalon väen kissan kulmaan syömään kerrankin itsensä kylläiseksi. Huomaatteko? Nyt lennetään. Tuolla alhaalla näkyy valoja. Siellä on varmaan Tukholma ja Vaasakaupunki. Ja tuossa talossa asuu pikkuveli. Hän istuu tietysti tapansa mukaan odottelemassa kattokassista. Kattokassin on kaunis ja ihmeen viisas ja sopivan lihava mies parhaassa iässä. Ja hän lentää pikkuveljen luo, kun hänelle sopii. Kattokassinen asuu pienessä kattotalossa. Tuossa se on. Voi, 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 mikä näkyy. Tänne ei kyllä tee mieli jäädä. Silvippe! Mitä meille nyt tapahtuu? Meistä tuli pikkuruisia kuin Pekka Peukaloinen. Hän oli vain peukalon mittainen ja asui lattian uumenissa Pertin vuoteen alla. Sieltä hän oli vuokrannut Rotalta asunnon. Pertti halusi tulla yhtä pieneksi kuin Pekka Peukaloinen. Silloin he voivat leikkiä yhdessä. On hyvä olla niin pieni, että mahtuu kyypemään hyytelömaljakossa. Hei, hai. Ui, millainen ukonilma! Ja me olimme keskellä korpea. Joo vain. Tämähän on Matiaksen metsä, missä lymyilee ryöväreitä. Missä asustaa harmaita männiäisiä.
lapsia. Tuolla on Ronja ja Birk. Birk Borkas son, Ronjas systrarna. He ovat muuttaneet karhuvuolaan, koska haluavat elää rauhassa ja päästä pois Matias-ryövärien ja Borkka-ryövärien kahinoista. Tuolla helvetin kuidun luolla Matias-ryövärit seisoivat ja raivoisivat Borkka-ryöväreille, jotka olivat lupaa kysymättä muuttaneet linnaan. Orkar din ärkemikkel. Jag ska häva dig ut ur Mattisborgen. Far åt pigsvängen med dig, Mattis! Mutta loppujen lopuksi heistä tuli ystäviä, ja kun kevät viimein koitti, Ronja päästi tutun keväthuutonsa silkasta riemusta. Mitä täällä on tapahtunut? Täällähän on tulipalo. Tuossa Joonatan otti sairaan pikkuveljen selkäänsä ja hyppäsi palavasta talosta. Joonatania ei enää ollut. Hän kuoli hypätessään ikkunasta ja Korppuparka jäi yksin. Mutta eräänä iltana ikkunalle laskeutui lumivalkea kyykkynen. Ja Korppu tiesi heti, että se oli Joonatan. Bara kom så fort du kan. Jag väntar på dig nere vid ån. Jag kommer Jonathan, jag kommer. Tämä on kiva ikinä. Joonatan oli kertonut Korpulle Nangijaalasta, paikasta jonne pääsi kuoleman jälkeen. Sinne Korppukin pääsi. Nangijalan kirsikkalaaksoon. Hän näki Joonatanin onkimassa. Voitte arvata, että Korppu ilahtui. Mutta Nangijalassa oli toinenkin laakso, Ruusulaakso, eikä se enää ollut vapaa.